Tää se on mukavaa hommaa, kun on oikein kuuma ja helteinen päivä, niin dukat on alla, asuntoauton alla, niin puuhastella. Täällä on varjosaa ja tuuli käy. Ja on hienot näköalat. Ai. Vähän on lähtenyt lämpöpelti jo irti vaimentajasta, mutta ei haittaa. Pirulauta huomasi. Se edellinen kädetön, kuka tän omisti, niin oli laittanut tää, no mitä nyt tulee tonne noita harmaita vesiä. Tää poistoputki, niin se oli vetänyt sen tohon vaan, nippusi teillä kiinni. No tämähän oli niinku oikein ylämäkeähän se vesi tuolta, sinne jäi aina tonne säiliön vettä. No sitten napsasin siitä nipparit auki ja sehän kuuluisi saada vähän niinku alaspäin. Niin eihän siihen auttanut muuta kuin tehdä tuohon lehtijouse korvakkeen päähän reikä, kierteet ja laittaa latta siihen. Reijitetty latta ja saa sitten tuon oikeaan asentoon. Pienistä asioista tämä elämä koostuu. Voi voi! No, mikäs tässä on nakerrellessä? Nyt sitä on mukava tässä tehdä, saatiin, että se sitten roikkuu tuolla jossain matkan varressa, niin tuolla alla, niin alkaa sitä sitten jossain levähdysalueella väkästeleen, niin ei se käy mistään kuin tuli. Kyllä, tässä se on mukavampi tehdä. Ja kun tekee kerralla sen kunnolla, niin eipä tarvitse sitten olla heti uudestaan tekemässä. Ottaa, että tämmöstä tää nuo. Joo, sitä täytyis vielä tutkia tää. Tää mikä tätä vaivaa, kun tuossa on katkaisija. Että koelaudassa syttyy valo. Palaa, kun tää askelma tulee tänne sisälle. Ja sehän painaa toi katkaisija. On tossa noin. Ja se menee niinku kytkee virran pois. Niin. Että onko sieltä polttimo palannut vai mikä hitto sieltä on mennyt. Se olisi vaan niinku mukava, kun sekin toimi. Se ensi alkuun toimi, mutta sitten se lopetti. Lopetti sen toimimisensa ja se on vaan vähän hölmön näköistä sitten vetää tää askelma tuossa sivulla. Niin kuin yksi kaverin äiti sanoi, että se murtaa jonkun jalan. Mä sanoin, että kyllä siinä ensin lyö sivupeili korvalle. Että tää tulee niin vähän täältä sivuun. Että. Mutta eipä sitten tarvitse ihmisten pilliä soitella, että ei sulla ole askelma-alalla. Kyllä joo. Etenpä olisi ihan heti uskonut, että tulee täällä auton allakin kuvattua. Mutta että onpa tää nyt sentään jotain. Jaha, sieltä tulee joku. Kohta saadaan auton renkaa kuviin. Noin, meni naapuri ohi. Jee, kai se vaan täytyy jatkaa tätä tekemistä, ei se höpöttämällä parane. Niin vilkaisee sitten, vaikka että minkä monen tosta tuli. Tuliko sitä yhtään parempi, kun se nippu siinä patentti. Mutta katsotaan sitä myöhemmin. No niin, nyt se on valmis. Ei mennyt kauan, kun se värkkäs. Olisiko mennyt? Kaikkeellensa joku 15, korkeintaan 20 minuuttia. Ja nyt se on tukevasti kiinni siinä. Vaikkakin on kahdella nipparilla nippusiteellä, niin silti nyt siellä on tukeva rauta tuolla takana. Vähän muotoiltukin. Ja jos peruttaessa joku osuu tuohon, joku saakeli juurekko nousee, niin
se sitten paukahtaa tuota noin nippusiteitä täältä. Onko siinä hyötyä? No se voi ehkä säästää jotain. Mutta nytpä se on tehty. Nyt on taas yksi homma viety eteenpäin. Täytyy jotain kotelosuojaa vähän tuohon roiskia. Kun joutuu viemään katsastukseen, niin on vähän enemmän tehdyn näköinen. Kyllä. Ai ai. Kyllä tämä vaki vaan on köllöten. Ei voi muuta sanoa. Viltillä tässä näin. Olisahan sitä tietysti jossain tuo puskaparkissa kiva olla ottamassa vähän olusta, mutta lähdetään sitten vasta reissuun, kun on sen aika. Joo. Oi, oi. Mutta toi askelman sähkövika olisi vielä katsottava. Että mikä siinä sitten on. Ja jos ei valo syty, niin sittenhän se ei syty. Mutta tää nyt on ainakin tehty. Tiedän, onko tässä videossa mitään järkeä, mutta tulipa nyt taas tehtyä tämmönenkin. Kyllä, kyllä. Jee. Ei tässä muuta. Lyhyestä virsi kaunis. Nauttikaa kesästä. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Moikka!